Hyvät ystävät, kadun ohella kaikkein kaupunkilaisinta ovat tori ja puisto. Torit ovat tyypillisesti kaupunkiakselien päässä, kuten Espanja Boulevardin muodostamalla akselilla Kauppatori ja Hietalahden tori. Tai torit ovat vallan ytimessä, kuten Senaatintori Aleksanterinkodun varrella. Mahdollista on myös, että kun ruutukaava muuttaa suuntaa, syntyy viehättäviä pieniä puistikoita, kuten Kolmikulman puisto, italiaksi Piazza. Hietalahden tori on moni-ilmeinen. Vanha teknillinen korkeakoulu, Hietalahden kauppahalli, lasaretti, Sinebrychoffin tehdas, vanhoja asuintaloja ja niiden muodostama kokonaisuus on moni-ilmeisen torin viehättävä piirre. Mukana on myös telakka-alue, satama, näkymä merelle. Kaikki tämä on olennaista tällä torilla, mutta uusia tarpeita syntyy ja vanhoja kuolee. Rakennusten käyttötarkoitukset muuttuvat. Yliopistorakennuksista on tulossa hotelli, kauppahalli on ravintoloita ja pieniä huoteja, tehdas on asuntoja, satama pysyy, telakka pysyy, mutta näkymä niistä merelle säilyy. Hietalahden tulee olla edelleen muutosten jälkeenkin tasapainoinen